No moi. Huomasin tänään, että ChatGPTn edistynyt ääniominaisuus on tullut myös tänne omaan puhelimeen. Appi oli päivittänyt. No katsotaan, miten tämä toimii. Eli täältä lähtee. ChatGPT on nyt avattu ja täältä painiketta tuosta noin. No moi, mitä kuuluu? Moi! Ei mitään ihmeellistä! Kiitos! Miten sinulla? Kaikki hyvin. Olen Tallinnassa tällä hetkellä. Osaatko sanoa, millainen sää täällä on? Valitettavasti en pysty tarkistamaan reaaliaikaista säätietoa. Voisin kuitenkin arvata, että tähän aikaan vuodesta siellä voi olla viileää ja ehkä sateista. Muista ottaa lämmintä päälle. No, olet oikeassa. Hei, minulla on kysymys sinulle. Totta kai, kysy vaan. Harrastan bachata tanssia. Osaatko sanoa, mistä se on peräisin? Toki, bachata on kotoisin dominikaanista. Se kehittyi siellä 1960-luvulla ja on siitä lähtien kasvanut suosituksi tanssiksi eri puolilla maailmaa. Tykkäätkö tanssia myös muita latinalaisia tansseja? Kyllä vaan, mutta nyt pitää mennä. Kiitos näistä tiedoista ja mukavaa päivän jatkoa. Kiitos itsellesi ja mukavaa päivän jatkoa sinullekin. Hmm. Moi moi. Nähdään taas. No niin, moi. moi.